Näin on perjantain moottoriurheilu saatu päätökseen ja me palaamme kuvaruutuun jälleen ensi perjantaina samaan aikaan tällä samalla kanavalla. Kiitokset seurastanne, turvallista viikonloppua, ajakaa varovasti. Muuten hyvä keino siihen, että ei aja liian kovaa on se, että teette kuten minä. Olen liimannut vaimon kuvan koetauluun ja aina kun vilkaisee sitä muistaa, ettei ole mitään kiirettä kotiin. Näkemiin.